Club Lumiahan on siis konsepti. Se on konsepti, johon kuuluu 6 tapahtumaa tämän World Design Capital vuoden aikana. Eli 2012 vuoden aikana tehdään 6 tapahtumaa, joista 3 on nyt keväällä ja loput 3 sitten syksyllä Flowfestareiden jälkeen. Ja idea oli se, että me tuodaan isoimpia käytännössä, ei välttämättä isoimpiakaan, mutta sellaisia niin kuin tunnettuja isoja DJ:itä maailmalta tuodaan Suomeen, jotka ei ole käynyt täällä koskaan aikaisemmin tai on käynyt hyvin harvoin. Lumia niin kuin tuotteiden lanseerauksessa me ollaan aika selkeästi otettu semmoinen linja tekemisen kanssa, että me pyritään nuorekkuuteen ja ehkä vähän niin kuin nuoremmalle kohderyhmällekin tuodaan näitä tuotteita. Ja sen kohderyhmän kanssa on aika selkeä haaste siinä, että kyseiset ihmiset, ehkä perinteinen media mainonta ja markkinointi ei tavoita niitä ihmisiä. Ja siitä ehkä niin kuin näistä lähtökohdista on sitten lähdetty suunnittelemaan tekemistä kanssa, että miten me pystytään tavallaan tuomaan jotain kiinnostavia sisältöjä, oli ne sisältöjä niin kuin sanotaan tuotettuja sisältöjä niin kuin verkossa esimerkiksi tai käytännössä kokemuksia, joita halutaan tarjota. Ensisijaisesti lähdetään siitä, että me halutaan tarjota ihmisille niin kuin ihan älyttömän hienoja kokemuksia. Se on se, mitä ehkä muut brändit ei pysty tarjoamaan. Ja olemalla niin kuin oikea-aikaisesti oikeanlaisella tekemisillä tavallaan dialogissa niin kuin niiden ihmisten kanssa, jotka saattaa olla myös kiinnostuneet meidän tuotteista. Ja mun mielestä tosi tärkeä asia on se, että se ei ole niin kuin top-down tekemistä, että me vaan jossain norsunluutornissa me lähdemme suunnittelemaan niin kuin tapahtumia, että nyt me teemme nuorisotapahtumia näin, vaan itse asiassa aika moni näistä asioista, niin kuin Flowfestarit ja tämä Club Lumia-konsepti ja muut, niin on syntynyt täältä niin kuin yhteisöstä ja ihmistä, jotka on niin kuin tällaisen tekemisen kanssa tekemisissä ja paljon käytetään niitä ihmisiä, jotka muutenkin tekisivät vastaavan tyyppistä toimintaa, ne on mukana suunnittelemassa ja toteuttamassa.